Brabantia New Icon Poljin roska-astia on saatavilla monessa kaunissa värissä ja koossa. Tämä 20 litran Poljin roska-astia on hyvä valinta keittiöön tai olohuoneeseen. Poljin on kevyt ja hajutiivis, kansi sulkeutuu hitaasti ja hiljaisesti. Suuren aukon ansiosta jätteet on helppo laittaa roska-astiaan likaamatta paikkoja. Perfect Fit Brabantia pussit ovat värikoodattuja. Tarkista Brabantia roska-astian sisällä oleva värikoodi ja varmista, että käytössäsi on aina oikean kokoinen pussi. Käytä tässä roska-astiassa Y-kokoisia Brabantian Perfect Fit -pusseja, joissa on kätevä sidontanauha. Pussit voidaan kiinnittää niin, etteivät ne ole näkyvissä. Voit kuljettaa Poljin roska-astiaa kannen saranassa olevasta kätevästä kantohihnasta. Irrotettava muovinen sisäastia on helppo puhdistaa. Liukumaton pohja pitää roska-astian erinomaisesti paikallaan ja estää lattiapintojen naarmuuntumisen. Tämän New Icon roska-astian tilavuus on jopa 20 litraa. Sen halkaisija on 29 cm ja syvyys 38 cm. Kansi suljettuna roska-astian korkeus on 46,7 cm. Kansi avattuna 72,7 cm. New Icon Poljin roska-astia on saatavilla usean värisenä ja kokoisena. Se on suunniteltu jokapäiväiseen käyttöön ja sillä on Brabantian 10 vuoden takuu ja huolto.